se kulkijäpä. Täh? Tää on se saatanan kulkijäpä. Onko tää se kuulokejätkä? On, on! Tämä on se jätkä, jolta me tilattiin ne kuulokkeet. Sulta kun me tilattiin ne kuulokkeet? Oli helvetin hyviä siihen asti, kun meni hiljaksi. Nyt 6 viikkoa ollut takuuhuollossa. Voi olla. Ei olla saatu ehjiä tilalle, eikä olla saatu rahojakaa! Siinä tuli rikkinäisiä muistipiirejä ja sitten niinku 1000 kuulokkeet oli ihan paketista. Missä meidän kuulokkeet on? Minä tiedän! Missä ne meidän kuulokkeet on? Älkää huutako! Siis niinku oli niinku korona ja kaikkea muistipiirit ihan rikki. Ootisiko muuten ottaa tämä? Raimo? Satana! Nyt meidän kuulokkeet! Helvetin valkoäijä! Onne! Kuulokkeet! Mitä? No nyt ne tuli.